Moikka moi! Katsotaan syyskuun Look Fantastic Beauty Box. Ja tää itse asiassa tuli noudettavaksi eilen tiistaina. Joten aika alkukuukaudesta nää yleensä tulee. Jossain vaiheessa näissä oli toimitusaika yleensä siinä 15-20. päivä, mutta nyt on kyllä aika hyvin tullut tälleen niin kuin jo alkukuukauden suht ekalla puoliskolla. Ja teemana on In the Spotlight. Ja tuttuun tapaan täällä on tää QR-koodi, mistä löytyy sitten se lehti. Ja on jotain myös semmoista niin kuin infoa näistä tuotteista. Ja ainakin siinä paperiversiossa oli silloin myös sneak peek niin kuin aina seuraavaan boksiin. Ja sisältö näyttää tältä. Täällä on 6 tuotetta. Ja aloitetaan tästä punaisesta. Täältä löytyy tämmönen vartalonpesuaine saippua. Tuoksussa Sweet Rose. Ja tää itse asiassa tuoksu koko boksi tälle ruusulle. Ja täällä on tämmönen ihan perus palasaippu on palanen. Ja on tosi semmonen niin kuin ruusuinen tuoksu. Sitten täältä löytyy Yves Loma Cleanser. Tää on aika perustuote Look Fantastic -bokseissa. Tulee varmaan joka vuosi ainakin joku tuote tästä. Ja yleensä se on minun mielestä aina ollut tää putseri. Itsekin on saanut jo silloin yli 5 vuotta sitten, kun olen tätä boksia tilannut, niin muistan, että silloinkin tuli tämä samainen tuote. Sitten täältä löytyy shampoo ja hoitoaine. Ja nämä on tästä We Are Paradox -merkistä. Tämän merkiltä. Ja tätä merkkiä on tullut itse asiassa aika usein tästä boksista. Tällä kertaa tuli shampoo sekä hoitoaine. Ja nämä tuubit on tämmöistä metallia. Ihan mielenkiintoista kokeilla. Sitten täältä löytyy tämmöiset siemenalusnaamiot. Ja tätä merkkiä tuli Boxycharmista. Ja tää on muistaakseni aika superhintavakin sarja. Joten veikkaan, että näille silmänalusnaamioillekin saattaa olla useampi kymppi hintaa. Ja nämä on siis ihan tämmöiset peruskertakäyttöiset, ainakin olettaisin. Ja sitten täältä löytyy vielä meikkituote, Pixi by Petra. Ja sieltä löytyy tämmönen kaksivärinen poskipuna. Tää on Beauty Plus Duo, sävyssä Peach Honey. Ja tää ainakin näyttää, että tää on semmonen vähän hohtava sävy molemmat näistä väreistä. Mutta tää on semmonen tuote, että ei jää itselleni käyttöön, vaan menee eteenpäin. Ja siinä oli tämän kuun boksi. Varmasti ainakin tämä silmänalusnaamio, sitten shampoo ja hoitoaine ja tämä putsari luultavasti jää itselleni testattavaksi, mutta sitten nämä kaksi tuotetta pistän eteenpäin. Tällä kertaa ei muuta. Moi moi!